Joo, täällähän sitä ollaan JS-automotolla. Volvo jääpi tänne, eli meikällä se entisen S80 löytää tieltä sitten, jos haluaa ostella. Ja tiellähän on tosiaan korjaamopalvelut on löytyy ja siellä huoltomies nostelee käsiä, niin aatokorjaamot on tiellä, että samassa saa aatot huolettua. Mutta JS-automotoni täytyy sanoa, että minä olen asianut sen verran monta kertaa tämä Aaton liikkeen kanssa, niin se on Suomen paras autokauppa. Autokauppa, että hyvät palvelut on aina ollut teille. Ja on saanut vaihella autoja ja ikinä ei ollut ongelmia sen kanssa. Jos ei ollut tyytyväinen auto, niin on saanut käydä vaihtamassa toisen auton. Ei ole siitä, että semmonen ei ole tiellä ollut se tyyli, että takavalot kun niin näkyy tuossa risteyksen kohdalta, kun meikäläinen lähtee, niin palvelu ei ole ikinä loppunut siihen. Mutta ennen kuin mennään tuohon meikäläisen uuteen autoon, niin katsotaan tässä vähän näitä auton rivistöjä. Tieltä löytyy kyllä, niin löytyy sporttista autoa, dieseliä ja bensa-autoa. Siinä on V50 Volvo 2990. Tsekki on diesel, 344 000 ajettu. Siinä on Volokkari ja löytyy Audia. Tietenkin Pemaria. Siinä on vähän vanhempi Pemari. 520. 89. Bensi, niin siinä on jollekin Pemari harrastajalle vanhempata. Sieltä löytyy bensavolovo V70 näyttää olevan. Tuo. Skoda. On rivistä. Siinä on Volkswagen Jetta. Audia. Kyllä tältä jokkaiselle pitäisi auto löytyy. Ja semmonen on tosiaan hyvä autokaupan merkki, että palvelu ei lopu aina siihen kun lähetään sieltä, vaan palvelu jatkuu ja asiakaspalvelu jatkuu ja näin, että meikäläinen on sen verran tyytyväinen asiakas, että aina sitten kuvaattaa vielä vähän näitä vehkeitä kiitoksesta hyvästä palvelusta, niin näytettä vähän, että mitä teillä on tarjolla, niin voit muuttikin käydä ostoksille. Semmonen se on aina. Kuvaattaa vähän aatoja, niin. No ne. Vähän aaton rivistöjä tässä. Siinäkin on Volvo, kaksi Volvoa. Toinen on V70. No tuollakin on Volvo, siinä on kaksi. C30 ja V70. Siinä on Vectra. Opelista kyllä itse en pysy niin kaukana kuin. Siinä on Avensis. Tätäkkihän minä tätä Avensista mietin. Tämä olisi ollut yksi diesel Avensis. Meikäläiselle vaihtoehto, mutta tässä Avensiksessa on semmonen, että tässä ei ole peräkoukkua. Kyllä on. Siinä on Vectra. Siitäkin pysyttään kyllä kaakana. Joo, lähettäpäs nyt kahtomaan sitä meikäläisen autoa. Elikkä siinä on meikäläisen uusi auto. Se on Volkswagen Golf GT. Se ei ole GTI, mutta se on GT-malli. 170 hevosvoimaa löytyy siitä tosiaan. Ja se on yllättävän tilava auto. Minä luulin alussa, että nämä niitä pikkupurkkia, mutta se on yllättävän tilava.
Oliko se tämä Volkswagen Golfin luokkansa tilaavimpia aatoja taisi olla. Olla ja siisti on sisältä. Tosi siistin näköinen sisältä automaatti laatikolla. Laatikolla ja tuota kaikki on ilmastoinnit. Kaikki perus hommat löytyy ja tillo on tosiaan, että tästä kun nappoo penkit alas, niin mullahan ei ole mitään muuta kriteereitä kuin, että kylmä laakku sopii, se sopii pelkästään tähän peräkonttiin. Ja tuota, talvella sitten niin ahki on, niin sen sopii, kun penkit yle tuosta matalas, niin ahki on sopii sinne. Mutta semmoisella golfilla jatketaan tuota matkantekkoa ja tuota, tuossahan oli semmonen, että jotkuthan pelkäs sitä, että sanoo mulle joku sillä silloin, että jos ostat golfin, niin elää osta DSG automaattivaihteisto, niin se on hyvin pitkälti DSG:ssä, niin mitä ongelmia kohti, niin se on ihan aatokohtainen, huoltohistoriakohtainen ja kaikkea muuta, että meikäläinen ei aattokuva liittää, niin pelkästään sen takia hylykyä tie, että siinä on DSG-vaihteisto, että varsinkaan sitten kun se on semmosia, että netti kirjoiteltu paljon ja näe, että joku on sanonut kaverille ja sitten 10 ihmistä sanoo sen perusteella, niin sen perusteella en aattoa valihe, että tällä aatolla on tosiaan minua ennen 2 omistajata ja aukoton huoltohistoria on. Eli siinä on korjattu vastani, vaihelaatikkoremontit on tehty, jakopia on tehty, kaikki tämmöiset tärkeimmät remontit on tehty alta pois. Että niistä ei tarvii huolehtia. Mutta sillä, semmoisilla golfilla sitä jatketaan sitten ajelua. Hyvät talavirenkkat tuli aluvanteilla. Nyt ollaan jo kotona ja nyt on ensimmäisenä sisätila. Kaikki kiilottelin kuin ratit viimeisen pielletteen sisätilan putsaukset ja näin. Kylläpä se passas tuos hakkeni Oulun johtavalta niin aatoliikkeeltä, niin kylläpä se passas hakke sieltä niin Volkswageni. Ja tuossa mitä matkalla tuli, niin tosi tyytyväinen olin kyllä kyytiin ja tehoja löytyi, että ohitustilanteessa hyvin huomasi, että mitenkä näppärästi ohitus tapahtui, kun tapahtui tällä aatolla, että kyllä tehoja on kuitenkin, että ei ihan nuha. Kyllä on tehokkaampi, kyllä se tehokkaammin on kuin Volvo tämä. Tehokkaammin kyllä hoitu matkalla hommat, että mutta ei mitään, kun näihin kuvia tunnelmiin.